ก็ไว้ใส่กระเป๋าThank you.
放在这里了。
기야 작업 중. Tuollais lussia. Ei tän... Oi vittu. Thank you.
300 sen. Voi voi, taas koko sataa vettä. Ei me päästä ikinä pois. Sataa aika paljon. Mitäs tommonen pussi on? Tommonen... sadeviitti. Varmaan joka päivä. Kaksi tonne. Vähän minä tuo. Paljon tuo.
Ei saada niin paljon. Joo, mutta mun hengättä on niin... เดินระหว่างแค่ล็อกร้านก็น่าจะมีความสุขกับการเดินแต่ว่า